Hello. Onnistuko? Se on ihan sekunteista. Onko se video? Hei kaikki! Happy new fucking year! Happy new year! Haistakaa vittu! He said fuck you! No, ei oo musta kuuli. Sulla on keskellä kuuli. Hei Satan! No, ei oo. Vaihtuiks vuosio? Did it change already? I don't fucking know, because I'm... Hyvä uutta vuotta! Samoin! Samoin! Se tuli! Happy New Year! Give me a kiss! Yay! Woo! Antakaa sitten Herman nyt oikein kunnon halin. Apu! Hyvä uutta vuotta! Päin vittua menee kuitenkin. Vuosi 2019. Woo! 2019. Mitä ne on ne koko taivaan koko? Woo! Oh my god. Hei, kaupunki maksaa! Täällä on pakko olla worth it! Oi kun on nättä ja kanssa tulla, että parempi kuin silloin muutama vuosi takaperin. Moikka! I'm going to Jessica's place. We are having a girls' night today. And I'm almost there. Again. This is like every year thing. Or something like that. We're gonna have so much fun. And yeah, I'm locking again. Lock is back. There!
Aww, toi on sepä. Too cute. And yeah, I listen to this kind of music. Oh my god. Holly! Hug! You love this Holly? Surprise hug! Don't see it on your phone. Oh my god. My first.